Ajatellaanpa sitä, että loppujen lopuksi etäisyyttä ei ole, aikaa ei ole. Niin mitä se vaikuttaa tässä ihan arkipäivässä? Sinä, joka katsot nyt tätä, niin mietipä sitä, että tässä ei olekaan aikaa. Ei ole etäisyyttä. Pystytkö tuntemaan tämän energian, joka on läsnä tässä hetkessä, tässä tilanteessa, tässä lähetyksessä? Pystytkö tuntemaan sen energian, joka on meidän välillämme? Sinun, minun, tämän tilanteen välillä. Kun ajattelet, ettei ole aikaa, ei etäisyyttä, vaan tämä tapahtuu juuri nyt. Enter. Enter. Tervehdys taas. Olemme tällä kertaa Kaarinassa ja haastateltavamme on Timo Teide, joka on pitkän linjan taiteilija, kuvataiteilija, elämäntapataiteilija ja myöskin henkisen tien kulkija. Timo ensimmäiseksi on tullut jo noin 20 vuotta sitten minulle tutuksi nimenomaan näiden taiteen kautta. Ja nämä on jäänyt minulle niin kuin vuosikymmeniksi mieliin. Ja nyt ajattelin, että otan yhteyttä miehen ja halusin kysellä vähän kuulumisia nykypäivältä. Joten Timo Teide, on mukava taas tavata sinua näin pitkän ajan jälkeen. Ja ajattelimme, että käymme nyt hieman tätä sinun tarinasi läpi, että miten minusta tuli minä ja näin henkiseltä lähtökohdalta. Tietynlainen pohja on, se on ollut aina olemassa. Lapsuudesta asti ollut kiinnostunut siitä, että miksi minä olen. Ja huomaa kuitenkin näin, kun
lähestyy 50 ikävuotta, niin huomaa, että on ollut elämässä erilaisia jaksoja ja tiettyjä käännekohtia ja sellaisia avautumiskokemuksia, jolloin on oppinut enemmän ymmärtämään, että mitä minä olen, miksi minä olen ja mitä on tämä maailma, mikä on oma suhde tähän maailmaan. Ja mä voin ihan suoraan sanoa, että 1993 oli sellainen vuosi ja nimenomaan syksy, jolloin alkoi tietoisemmin kokea maailmaa ja omaa todellista, pysyvää, henkistä itseään. Tapahtui jonkunlainen avautuminen. Ja se oli 1993 loka-marraskuussa ensimmäisen kerran tietoisesti tapahtui kokemus, jossa aamurentoutumisen kautta muutuin osaksi valoa. Että sitä on vaikea jotenkin selittää, mutta sitä vaan niin kuin, oli osa tätä kaikkeutta. Kaikki ympärillä muuttui valkeaksi, valoksi, eikä tunnistanut enää niin kuin fyysistä olemustaan. Ja kuitenkin tietoisuus omasta olemisestaan oli koko ajan läsnä. Ja se kokemuksen jälkeen maailmankuva tietyllä tapaa niin kuin alkoi jäsentyä, eheytyä, näki yhteyksiä, mitä ei ennen ollut tiedostanut, vaikka olikin ollut lapsesta asti kiinnostunut. Eli kysymyksessä oli tavallaan rentoutumisen ja ilmeisesti meditaation kautta tullut sellainen henkinen tila, joka oli täynnä valoa. Joo. Kyllä. Mulla ei ole koskaan ollut mitään varsinaista metodia. Tässä on ilmeisesti erilaisia koulukuntia. Toiset kannattavat tiukkoja metodeja ja sitten on tällaisia kuin minä, joilla se metodi on vaan se, että ei ole metodia, vaan kokee, että se vapautumisen tila puhtaimmillaan konkretisoituu, kun ei ole sitoutunut niin kuin käyttämään mitään tietoista varsinaista metodia, vaan se vaan tulee. Mutta tässä on varmaan niin kuin taustaa, että meillähän on kaikilla paljon suurempi ja pidempi historiallinen tausta kuin tässä elämässä tiedostamme. Ja nämä taustat vaikuttaa meidän valintoihimme myöskin tässä elämässä. Taustasta puheen ollen, niin mitkä oli sinun taustasi tälle elämälle? Minkälaisiin olosuhteisiin synnyit? No, ja mihin? Mulla oli turvallinen kotiympäristö, ihan siis standardi koti, perhe. Olin ainoa lapsi. Ei ollut mitään varsinaista uskonnollista ympäristöä millään tavalla. Hyvin maallinen perhe, joka tarjosi myöskin vapauden sitten itse muodostaa omaa maailmankuvaansa. Ja myöskin kokea jo lapsena asioita ja olla kiinnostunut asioista, joista lapset eivät yleensä olleet kiinnostuneet. Mä olin varmasti Suomen nuorin UFO-aika-lehden tilaaja, eli Ultralehden edeltäjän tilaaja. Me koulukaverin kanssa heti kun opittiin lukemaan, silloin nimittäin opittiin lukemaan vasta koulussa. Aivan. Nykyään lapset oppivat lukemaan jo kotona. Lapset on varmaan viisaampia ja on toisaalta enemmän ympäristöä, missä voi oppia lukemaan, mutta silloin pidettiin hyvänä sitä, että ei opeteta lukemaan ennen koulua, vaan koulussa opittiin lukemaan. Eli eka luokalla opin lukemaan hyvin nopeasti ja välittömästi halusin tilata UFO-aika-lehden. Mitä kautta tämä UFO-aika-lehti tuli sinulle niin kuin tietoisuuteen? No sitä en kyllä muista. Se on mysteeri, että mitä kautta tosiaan pieni lapsi on törmännyt niin poikkeavaan julkaisuun. Tulee jotenkin mieleen, että sitä ei välttämättä ihan joka paikasta ole tuohon aikaan ollut saatavissa. Ei välttämättä.
Muistan vaan, että miten voimakas oli se tunne, kun katseli niitä niin kuin kuvia ja kantta, ja siinä oli jotakin sellaista, joka koskettaa, jotain niin kuin sellaista, mistä ei yleensä puhuta ihmisten parissa, niin se tuntui aivan mahtavalta, että joku julkaisee tällaistakin täällä pienessä Suomen maassa. Ja lehtihän on sitten säilynyt, se on vaan muuttanut muotoon, siitä on tullut ultralehti ja edelleen ilmestyy. Ja elettiin 70-luvun alkua ilmeisesti. Joo, sitä aikakautta. Kyllä. No tosiaan, niin pienestä pitäen on ollut nämä UFO-asiat kiinnostaneet. Tuliko näitä asioita sitten juteltua vanhempien kanssa vai millä tavalla niin kuin tätä kiinnostusta pidit yllä muuta kuin lukemalla? Koulukaverin kanssa tuli juteltua, mutta se oli sellaista kevyttä juttua. Ja sitten kun tuli nuoruusikään, niin se jäi taka-alalle. Joo. Vaikka itse oli kiinnostunut jossain määrin koko ajan. Kunnes sitten tosiaan vuonna 1993 tapahtui jonkinlainen selkeä käännekohta, että tuli vain tarve lähteä etsimään tietoa, tapaamaan ihmisiä. Lähdettiin liikkeelle. Sitten meitä aktivoitui muutaman 10 nuoren ihmisen porukka suunnilleen samaan aikaan. Ja törmättiin toisimme tapahtumissa ja luennoilla. Yhden luennon mä muistan, se oli Uudessa kaupungissa, se jäi erityisesti mieleen. Kulitko kotoisin niiltä suunnilta? En ollut sieltä päin kotoisin. Meillä oli kyllä kesämökki sillä suunnalla, mutta että ihan kotoa lähdettiin sinne. Se oli Kalevi Riikosen luento Uudessa kaupungissa. Meitä oli varmaan 4 ihmistä kuuntelemassa siellä keskellä syysmyrskyä suurin piirtein. Ja nykyisen vaimoni kanssa niin lähdettiin sitten ajelemaan sinne ja sen luennon aikana niin tuntui, että ajantaju hävisi aivan täysin. Ja seuraavana yönä oikeastaan koin sitten ensimmäisen niin kuin tietoisen, pitkästä aikaa ensimmäisen tietoisen tällaisen kehosta irtautumiskokemuksen. Ja muistan, kun istuin sängyn päällä ja ihmettelin, että miten mä voin olla puolittain irti kehostani niin, että jalat on kiinni ja ylävartalo siinä kevyesti heiluu, enkä kuitenkaan pääse minnekään. Ja näin, että eteisessä loistaa valo. Palauduin takaisin, avasin silmät, totesin, että nythän on yö, aivan pimeää, eteisessä ei ole valoa. Ja tällaiset kokemukset sitten alkoivat niin kuin lisääntyä pikkuhiljaa ja niistä tuli hyvinkin aktiivinen muutaman vuoden ajanjakso. Kyllä. Eli tavallaan tämä oli tämmöinen ensimmäinen ruumista poistumiskokemus, joka tavallaan puolittain onnistui ja sen jälkeen tuli useampia näitä. Näinkö? No näin voi sanoa, että toi oli hyvä termi, toi puolittain onnistui. Kyllä se niin kuin sillä lailla kokee, että onnistui täydellisesti, että sai myöskin kokea sen, että mikä on se ero. Joo. Että fyysiset jalat tuntuvat ihan niin kuin nyt, mutta sitten ylävartalo on kuitenkin tällainen eteerinen ja kuitenkin tiedostaa sen olemassaolonsa täydellisesti. Kyllä, mutta ei kuitenkaan ei pystynyt irtautumaan siitä niin kuin ihan kokonaan. Ei pystynyt irtautumaan, vaikka niin teki mieli lähteä katsomaan, että mikä valo siellä eteisessä loistaa. Ja nyt tässä muutama viikko sitten niin tuo tilanne tavallaan uusiutui, että mä oon sellainen aamutokkurainen ihminen, että mulla oli kahvikuppi kädessä sängyssä, makoilin siinä, nojailin tyynyä vasten, seinätyynyä vasten ja rentouduin siinä ja laitoin kirjan viereeni ja yhtäkkiä huomasin, että kävinkin eteisessä tapaamassa jotakuta. Mutta mysteeriksi jäi, että ketä kävin tapaamassa, kunnes palauduin takaisin tuohon tilanteeseen. Liittyykö näihin ruumista poistumiskokemuksiin, joita kuvailit, niin on kirjallisuudessa puhuttu tästä hopeisesta langasta. Oliko tällaista näkyvissä?
En ole itse sitä nähnyt. Olen kyllä lukenut noita samat jutut ja kokenut sen tietyllä tapaa, että on se yhteys olemassa. Joo. Mutta en ole itse sitä niin kuin sillä lailla nähnyt, niin kuin jotkut kokevat sen ja näkevät sen. Tuottiko tämä niin kuin kokemus pelkoa tai tämmöistä? Ei, mulla ei ole koskaan ollut pelkoa. Okei, siinä vaiheessa muutamia kertoja, kun on lähtenyt sillä lailla ajautunut siihen tilaan, että ei enää ole niin kuin fyysistä maailmaa läsnä ja kaikki muuttuu valoksi. Ja viimeinen, mitä tiedostaa, on sydämen syke. Niin siinä vaiheessa usein tulee sellainen portinvartija pelko, että miettii, että kun tästä mennään eteenpäin, niin pääsenkö takaisin? Aivan. Ja se portinvartija pelko sitten usein myöskin ehkäisee sen tilanteen kehittymisen. Se on varmaan kuitenkin, mä koen, että se on varmasti niin kuin, tarkoituksenmukaista. Koska se pelko ei ole mitään syvää pelkoa, se on vaan semmoinen hetken hämmennys siitä, että mitä tässä tapahtuu. Koska tilannetta koko ajan tarkastelee tietoisesti. Eli... Eikä siihen liity mitään, ei alkoholia, ei onnettomuutta, ei mitään, vaan ihan siis normaalia puhdasta arkielämää. Aivan. Niin tosiaan silloin lapsuudessa, kun tutustuit ensimmäisiä kertoja muun muassa tähän UFO-aikalehteen ja kerroit, että keskustelit koulukaverin kanssa aiheesta, tuliko sinulle tunnelmaa siitä, että olet jollain tavalla ehkä erilaisempi nuori kuin nämä muut ikätoverit? Joo, se tunnelma on ollut kyllä ihan aina. Joo. Mä muistan, kuvailla sitä tarkemmin? No, ehkä hyvin sitä kuvaa. Sellainen pieni episodi, jota vanhemmat muistelivat aina, että kun äiti halusi, että lähde pelaamaan poikien kanssa jalkapalloa, niin mä en yhtään tajunnut sitä juttua, että miksi, mä olin sanonut, että miksi mä menisin tappelemaan siitä pallosta, kun mulla on ihan oma pallo. Että se kertoi siitä, että ei tajunnut sitä ideaa, että miksi. Aivan. Että ei nähnyt merkitystä siinä. Ja sitten kun tosiaan oli aina kiinnostunut tietyllä tapaa rajatiedon ilmiöistä, vaikka sitä ei silloin vielä tiedostanut noin sanallisesti, ennen kuin oli tilannut se UFO-aikalehden ja tutustunut vähän syvemmin näihin. Kyllä. No tosiaan, niin, kuten mainitsitkin tässä sitten, niin kun tuli nuoruusaika, niin nämä asiat jäi ja ne palasivat sitten voimakkaasti 1993. Ja kerroit tästä luentomatkasta. Mitä muuta tähän vuoteen 1993 ja oikeastaan tähän käännekohtaan niin kun kuului? Mitä tapahtui muuta noin konkreettisesti? No ainakin siihen kuului se, että maalausten värimaailma ihan selkeästi muuttui. Että mä olin siihen mennessä maalannut lähinnä, käyttänyt ruskea sävytteisiä maavärejä, koska ihailin valtavasti vanhojen mestareiden tuotantoa, Rembrandtin ynnä muiden, Salvador Dalin. Ja hyvin paljon heillä on tämmöisiä ruskea sävytteisiä teoksia. Ja niiden kautta minä opiskelin taidetta ja olin maalannut niitä, mutta sitten tuli ihan erilainen värimaailma. Vaan sellainen sisäinen tunne, että haluaa käyttää sinistä, violettia, vihreää, valkoista. Ja niiden kautta rupesi rakentamaan maalauksia, joita itse minä en ainakaan ollut nähnyt missään aikaisemmin. Ja niihin syntyi tietty energia. Sen havaitsi itse ja sen havaitsivat ihmiset. Kyllä. No, tästä maalauksesta on nytkin kysyttävä oikeastaan, että minkä ikäisenä aloit ensimmäisen kerran maalaamaan ja kuinka nämä taiteelliset lahjakkuudet tulivat esille? No mä oon ihan koko ikäni kyllä siis piirtänyt. Ja jossakin vaiheessa varhaisnuoruutta tuli hankittua sitten öljyvärit ja siitä se lähti kehittymään. Onko ketään sellaista, joka on tavallaan ohjassut tälle taiteilijan alalle? Ei varsinaisesti, että itse hakeuduin opiskelemaan
yksityiseen taideoppilaitokseen ja sitten myöskin pyrin yliopistoon opiskelemaan taidehistoriaa, johon pääsin. Ja sitä kautta sitten muovautui tuo oma työnkuva. Mutta ennen kaikkea se tunne ja energia on ollut aina se, että mitä mä niin kuin painotan, että mun on hyvin vaikea saada kosketusta suuren osan nykytaidetta. Joo. Tuossa kun miettii aikaa omassa nuoruudessaan, niin on kyllä vaikea hahmottaa, mutta kun mä mietin, että vuonna 1986 kirjoitin ylioppilaaksi. Ja se oli kyllä aika normaalia nuoruutta sitten, aina sinne vuoteen 1993. Että mä kävin yksityistä taidekoulua ja elämä oli normaalia nuoren elämää, intohimoineen ja ihmissuhteineen ja niin edelleen. Ja sitten tosiaan vuonna 1993 kesällä ja syksyllä, niin silloin niin kun tuli tämä ikään kuin uusi vaihe, että alkoi tuntea niin voimakasta vetoa elämän peruskysymyksiä ja moniulotteista hahmottamista kohtaan, että tuli lähdettyä liikkeelle ja sitten... Oliko siinä mitään sellaisia tiettyjä tapahtumia, jotka niin kuin yksinkertaisesti niin kuin pakotti sinut lähtemään tutustumaan näihin aiheisiin? Vai oliko se sisäsyntyistä hiljaista kasvua? Se oli sisäsyntyistä kasvua. Joo. Tuli vaan niin voimakas sisäinen tarve. Ei ollut mitään siis dramatiikkaa siinä. Joo, ei mitään niin kuin suurta onnettomuutta tai elämän suurta vaikeutta tai muuta, vaan se tunne vaan yhtäkkiä ikään kuin aktivoitui niin voimakkaaksi. Joo. No tosiaan tämä vuosi 1993 oli käänteentekevä tässä henkisessä kasvussa ja toi erilaisia kokemuksia. Mitä kaikkea muuta se vuosi toi mukanaan? Ei se sinänsä mitään muuta tuonut mukanaan kuin se, että nämä alkoi konkreettisesti tosiaan saada jonkinlaista tietoista yhteyttä laajempaan moniulotteiseen todellisuuteen kuin vaan se maailma, mitä me tässä nyt elämme ja koemme todeksi, tämä fyysinen maailma. Ja se, että se vaikutti omiin maalauksiin ja se, että se vaikutti omiin ajatuksiin tietysti ja alkoi nähdä tosiaan yhteyksiä, että miksi ihmiset toimivat niin kuin toimivat. Ja elämä muuten kuitenkin niin kuin meni normaaleja uomiaan. Että sitten jälkeenpäin tuli kyllä vaiheita. Yksi vaihe oli sellainen, kun me matkustimme ensimmäistä kertaa minulle henkilökohtaisesti pitkän ajan jälkeen. Menimme Teneriffalle, Puerto de la Cruziin ja jollakin tavalla sen nimikko tulivuoren energiat ja se sellainen tietynlainen kosminen tunnelma siellä, niin varsinkin kun käytiin vielä sellaisilla pyramidirakennelmilla, Guimarin pyramideilla. Moni ei tiedä edes, että Kanariasaarillakin on pyramideja. Ja se energia oli hyvin mielenkiintoinen siellä. Ja nämä jutut irrottivat jollakin tapaa tästä arkielämästä niin, että mun kesti puoli vuotta palautua takaisin siitä. Teki työtä, mutta oli aivan eri tavalla irrallaan kuin aiemmin. Että oli hyvin vaikea saada niin kuin semmoista kosketusta mihinkään tai tuntea niin kuin sellaista mielenkiintoa tiettyjä asioita kohtaan, jotka ennen kenties herättivät mielenkiintoa. Ja sitten pikkuhiljaa palautui taas arkielämään ja se tuntui, voi sanoa, tuntui kuitenkin mielekkäämmältä kuin aiemmin. Eli toisin sanoen, niin tavallaan nämä energiataso oli niin voimakkaasti kohottavaa ja voimannuttavaa siellä Tenerifalla, että niissä energioissa meni sitten niin kuin hyvin pitkä aika sitten senkin jälkeen, kun olit palautunut. Kyllä, puoli vuotta kesti tosiaan. Sen muistan niin hyvin, koska sitä niin kuin joku sanoikin, että eihän sulle matkailu ollenkaan terveellistä, jos aiheuttaa tuollaisen puolen vuoden jakson, että on ihan pois tästä maailmasta. Tapahtuiko siellä sitten jotain niin kuin sellaista selkeästi konkreettista tai henkistä
mikä niin kuin kohotti tätä energiatasoa, vai oliko se vain pelkästään tavallaan se ympäristö, missä olet? Kyllä se oli se ympäristö ja jollakin tapaa sen tulivuoren kosmiset energiat. Minkälaisia tuntemuksia tavallaan ne kosmiset energiat sinulle tuotti? Että pystytkö jotenkin kuvailemaan tarkemmin sitä? Koko vartalon täydeltä ihanaa, kohottavaa kihelmöintiä, tunnetta, sellaista, että on niin kuin hiukan irti tästä maailmasta. Hyvän olon tunnetta, avoimuutta, meditatiivista tunnelmaa. Arkielämässä, siis vaikka tekisi mitä, niin koko ajan on kevyessä, positiivisessa flowssa, joo, se on hyvä sana. Kyllä. Kuinka pian tapahtui tämä matka tämän vuoden 1993, sanotaanko henkisen heräämisen jälkeen? Siinä on kyllä aika paljon väliä, siis oikeasti siinä on 10 vuotta. Okay. Että se 10 vuotta siinä välissä niin oli tietyllä tapaa tällaisten ylimaallisten kokemusten aikakautta. Että koki erilaisia olotiloja, jotka olivat hyvin siis tietoisia kokemuksia. Teki muutoksia omassa elämässään. Siis ihan konkreettisia muutoksia, jotka vaikuttivat niin kuin elämäntapoihin. Voitko nostaa joitain tällaisia seikkoja esille? No esimerkiksi alkoholin en ole käyttänyt sen jälkeen sitten, että se on yksi semmoinen konkreettinen, koska haluaa koko ajan olla täysin läsnä siinä, mitä on. Kyllä. Eikä sellaisessa tilassa, että olisi jollakin tapaa ei-kontrollissa omasta itsestään. Niin se on yksi hyvin konkreettinen maininta. Entä noin muuten, tuliko esimerkiksi kasvissyöntiarvot? Kyllä. Tai mitä muita tällaisia konkreettisia se tuli myöskin. Arvoja? Kyllä. Ruokavalio muuttui tosiaan sitten kasvisruokavalioksi pikkuhiljaa. Ja jopa vaatteiden värivalinnat muuttuivat ja kaikki ihan, siis se oli niin kokonaisvaltainen juttu, mitä kävi pikkuhiljaa lävitse. Ei mitenkään fundamentalistinen, että kertaheitolla kaikkea, vaan pikkuhiljaa. Pystytkö jollain tavalla niin kuin löytämään niin kuin tavallaan sellaisia syitä, että minkä takia arvot muuttuvat sellaiseksi kuin ne muuttuvat, että mikä oli se suurin toimeenpaneva voima tavallaan niissä? Joo, se toimeenpaneva voima oli se, että koki, että haluaa löytää tässä ihmiselämässä, tässä maailmassa sellaista pysyvää olemassaolon tilaa, joka on läsnä, mutta jota yleensä ihmiset eivät tavoita. Ja myöskin olla mahdollisimman puhtaassa yhteydessä siihen oman henkisen itsensä niin kuin viestiin ja ääneen ja tuntemukseen. Eli olla tavallaan, niin kuin voisi sanoa, olla mahdollisimman puhtaassa yhteydessä omaan moniulotteiseen itsensä. Ja siihen vaikuttaa ihan koko elämän niin kuin, valinnat ja elämän tavat, elämän valinnat, ajatukset, aivan kaikki. Eli toisin sanoen niin pyritte edistämään sitä yhteyttä tavallaan omaan sisimpäänsä herkistymisen kautta ja tavallaan jos jotkut asiat ei tue tätä herkistymistä sisäänpäin, niin se ei välttämättä kuulu siihen elämään, vai kuinka? Juuri näin. Ja se ulottuu aivan kaikkialle, että se ulottuu siihen, mitä elokuvia katsoo, millaista musiikkia kuuntelee, tosiaan mitä ravintoa käyttää, mitä juo, millaisten ihmisten kanssa on tekemisissä. Tietysti maailmassa joutuu olemaan kaikenlaisten ihmisten kanssa tekemisissä. Mutta sosiaaliset ryhmät kuitenkin jollain tasolla
ilmeisesti muuttuivat. Kyllä ne muuttuu ja sitten ei mun nyt niin kauhean vilkasta sosiaalista elämää välttämättä ole ollutkaan. Että en mä ole koskaan haalinnut sellainen lailla kavereita ympärilleni. Mä oon ollut aina vähän sellainen, että viihtyy hyvin myöskin yksikseen. Ja kuten niin kuin aikaisemmin mainitsit, niin olet perheen ainoa poika sieltä niin kuin lapsuudesta. Kyllä. Ja ainoa lapsi. Kyllä. Että tavallaan se yksinolo on ollut vaihtoehtona ja osa elämää jo lapsuudesta lähtien. Kyllä joo, ja sitten vielä oli sellainen, että kun kaikki tuttavien perheiden lapset oli noin 10 vuotta vanhempia kuin minä, niin siinä vielä sitten tuli sellainen, että se tavallaan korosti sitä, että keksi aina omaa tekemistä, joka oli yleensä jotain askartelemista, piirtämistä, eli tietyllä tapaa oli niin kuin taiteen kanssa tekemisissä ihan lapsesta asti. Kyllä. Kerroit juuri tästä, että vuosi 1993 käynnisti tämän 10 vuoden tavallaan henkisen kehityksen aikakauden ja tämän jälkeen tuli tämä Teneriffan kokemus. Mitä elämässä tapahtui tämän jälkeen? Pääsi entistä enemmän irti toisarvoisista asioista. Esimerkiksi? Sellaisista asioista, jotka oli joskus nuorempana kokenut hirveän arvokkaiksi, ikään kuin päämääriksi saavuttaa itselleen, niin ei niillä oikeastaan ollut enää arvoa. Että alkoi elää yhä enemmän tässä hetkessä ja ottaa vastaan sen, mitä tämä hetki tuo tullessaan. Mä koen, että tässä on myöskin sellainen tietynlainen elämäntaito, että ihminen tiedostaa sen, että hänen ylin itsensä, joka ohjaa, tekee valintoja, joita me emme välttämättä tunnista tässä niin kuin arkielämässä, mutta me voimme ottaa ne vastaan ja hyväksyä, että vaikka meidän minämme olisi kenties tehnyt erilaisen valinnan, niin meidän on tarpeen kuitenkin käydä lävitse jokin tietty asia elämässä. Eli alkaa ottaa vastaan asiat sellaisena kuin ne tulevat ja elää ne todeksi ja lävitse mahdollisimman rakastavasti. Erittäin hienosti sanottu. Jälkeenpäin kun miettii, niin lapsena, nuorena, eihän siinä ollut minkäänlaista vaihetta, jolloin ei koe mitään niin kuin ylimaallista. Että päivittäin koki tilanteita. Sitä ei vaan niin kuin ajatellut sillä lailla, että niissä on jotain erityistä. Tuli koulusta, meni sänkyyn lepäämään ja huomasikin, että on aivan meditatiivisessa tilassa ja saattoi hätkähtää niin, että luuli, että koko sänky kaatuu. Tosiasiassa mitään ei ollut tapahtunut. Eli koki tällaisen voimakkaan tietyn asteisen irtautumisen tästä maailman piiristä. Ja sitä tapahtui jatkuvasti. Joo. Eli toisin sanoen on niin syvälle uppoutunut tavallaan siinä omissa ajatuksissa ja tunteissa, että se kaikki ulkopuolinen tavallaan ikään kuin lakkaa olemasta ja sillä hetkellä ehkä tavallaan se irtautuminen niin kuin tapahtuu. Kyllä. Mulla on kerran tapahtunut sillä lailla, että mä olin moottoriveneen, se oli tuollainen sisäperälaita moottorivene. Makoilin veneen peräosassa moottorin päällä, siis moottorin kannen päällä sieltä. Joo. Ja oli kaunis aurinkoinen kesäpäivä airistolla. Ja se moottorin ääni oli hyvin meditatiivinen ja siinä ajauduin yhtäkkiä tilaan, jossa huomasin, että ei moottorin ääntä enää kuulu. Ja koko maailma alkaa hävitä taas ympäriltä. Ja siis se oli vaan niin upea se kokemus, että missä, tavallaan se niin kuin alleviivasi itselleen myöskin, että missä tahansa tilanteessa on mahdollista saavuttaa tuntemus siitä ikuisesta olemassaolo olevasta itsestään, joka on koko ajan tässä meillä läsnä, mutta jota me arkipäivän elämässä emme yleisesti ottaen tunnista, emmekä välttämättä kuuntele. Aivan. Jos puhutaan hetki tästä taiteesta, jota teet, ja
Minulla on muistikuvia 20 vuoden taakse, että jo silloin oli tämmöistä kosmista aihetta esillä. Kuvailit tässä aikaisemmin hieman sitä, että värimaailma muuttui siitä Salvador Dalimaisesta vaalean ruskeasta sävystä niin tähän violetin ja sinisen ja valkoisen ja vihreän maailmaan. Milloin tämä niin kuin oikeastaan tapahtui ja mikä oli se prosessi, joka tätä edelsi? No se oli se vuosi 1993 ja tietyt henkiset kokemukset siinä, niin ne vaan aktivoivat käyttämään tiettyjä värejä. Ja kokous loppui 90-luku meni sitten niiden värien parissa. Että mä koen myöskin, että se oli itselle sellainen, ainahan sitä maalaa itselleen, vaikka tekisi näyttelytöitä näyttelyyn, niin kuitenkin sitä maalaa itselleen. Ja voisi sanoa, että vapautti itseään niiden värien avulla, koska värit ovat voimakasta energiaa. Ne vaikuttavat tekijään, ne vaikuttavat katsojaan ja tietyllä tapaa vähän niin kuin olisi vääntänyt avainta pikkuhiljaa lukossa ja lukko auennut, niin ne värit avasivat myöskin tekijän niin kuin lukkoja omassa itsessään. Kyllähän tämä niin kuin minunlaiselle ihmiselle, joka on kiinnostunut henkisistä asioista, niin nämä taulut kuvastaa ja kertoo tavallaan semmoista henkisen maailman olemassaolosta. Ja jos ajatellaan, että taiteilijalla on henkilökohtainen yhteys jokaiseen maalaukseen ja jokaisella on tarinansa, niin tulee mieleen, että monissa töissäsi on kosmisia ja myöskin näitä avaruusolentoihin liittyviä maalauksia, niin onko näillä joku todellisuuspohja tavallaan omaan elämään liittyen? No me kaikkihan ollaan niin kuin avaruusolentoja tietyllä tapaa ja sitten mulla on hyvin symbolisia töitä paljon, että mikä tahansa eläinhahmo, niin se vaan edustaa sellaista tarkkailijahahmoa, joka tällä planeetalla elää tätä hetkeä todeksi. Ja varsinaisia avaruusolentohahmoja on hyvin vähän itse asiassa maalannut, koska mulle kaikki tällaiset, sanotaan näin, että mä koen tällaisen elämän universumissa olevan hyvin moniulotteista ja meillä on läsnä koko ajan paljon enemmän arkipäivässä, mitä me havaitsemme. Ja sen läsnäolon muoto, mitä korkeampi se on ikään kuin henkisesti, rakkaudellisesti, mitä suurempia rakkautta se ilmentää, niin sen muodottomampaa se on. Aivan, mutta kuitenkin jos katsoo vaikka tätä humanoidia, niin se on niitä harvoja maalauksia, joissa on konkreettinen hahmo, joka on muotoutunut siihen ikään kuin itsestään, että rupesin vaan tekemään tuota maalausta ajatuksena ei oikeastaan mitään, ja se muotoutui siihen aivan itsestään. Ja taulu sinänsä on sitten herättänyt paljon tuntemuksia ihmisissä ja varsinkin lapsissa, jotka ovat tunteneet taulusta virtaavaa energiaa. Ja myöskin siihen on avautunut tietynlainen ulottuvuusikkuna, kun se on ollut seinää vasten ja sitä on katsonut ihan vapaamuotoisesti, niin samalla lailla kuin joskus kun istuu ihmisen kanssa, niin kun alkaa tuijottaa tuota ihmistä, niin se ihminen muuttuu valoksi ja sieltä alkaa tulla lävitse hahmoja. Ja mä koen, että ne hahmot jollakin tapaa liittyvät siihen vuorovaikutukseen, joka minulla ja tällä ihmisellä on keskenämme. Joko ne liittyvät niin, että on tarkoitus vaan niin kuin näyttää tämän ihmisen historiaa, taikka sitten niin, että se historia kenties on meille yhteinen. Aivan. Muutamalla sanalla mainitsitkin siitä, että taulussasi on aika paljon näitä eläinfiguureja. Ja mikä on niin kuin tavallaan se eläinfiguurin
tarkoitus ja merkitys tai tämmöinen symboliikka töissäsi? Tuo eläinfiguuri on aika pitkälti oma kuva, symbolinen oma kuva siitä, että millaista on olla tässä maailmassa tarkkailijan hahmossa. Koko ajan vaan muuttuu yhä enemmän niin kuin tarkkailijaksi, vaikka on mukana maailman menossa, vaikka tutkii maailmaa, pelaa sen maailman säännöillä, niin silti ymmärtää myöskin ja oivaltaa koko ajan paremmin ja paremmin sen, että tämä kaikki on kuitenkin vain harhaa. Mm-hmm. No itse, se oli kerran ennen Helsingin kirjamessuja, jossa olin näyttelijäasettajan ominaisuudessa esillä, niin aamulla kun heräsin, niin vaivuin sellaisen transsinomaiseen tilaan, jossa sain nähdä ja kokea sen, että tiettyjen tapahtumaketjujen kautta, että miten se, mitä me luulemme konkreettiseksi, on loppujen lopuksi niin kuin hologrammin omaista illuusiota, jossa me elämme luulen sitä konkreettiseksi. Mm. Sitten mä havahduin siitä tilasta ja lähdin kirjamessuille ja valtavasti ihmisiä ympärillä kysymässä maalauksista. Ja se tilanne oli hyvin absurdi tietyllä tapaa. Oli aivan itse sellaisessa meditatiivisessa tilassa tuon tapahtuman jälkeen. Ja sitten kommunikoi siellä kuitenkin ihmisten kanssa, niin se oli mieletön se tunnelma. Mm. Tosiaan, jos mietitään tätä elämää, jossa eletään ja kuinka tämän jokapäiväisen arjen ja tämän henkisyyden, niin kuinka sitä voi niin yhteensovittaa ja minkälaisen tavan sinä olet löytänyt elämässä löytää tavallaan arjesta se henkisyys? Joo, tämä on todellinen testiplaneetta, varsinkin tällä hetkellä. Siis maailma oikeasti se kiehuu. Ja tämä kaikki kiehumisen tarkoitushan on vaan se, että me opimme elämään rakkautta todeksi arkielämässä. Ja kirjat on ollut tosi hyviä apuvälineitä itselle siihen ja kelle tahansa, että mä voisin nostaa tuosta muutaman teoksen, nyt mä otin tuohon, jotka on minusta ollut erityisen voimakkaita. Sanotaan näin, se voisi lähteä tuosta. Tuossahan oli toi Kalevi Riikoselta universaalista opetusta kosmoksesta, niin tässä on yksi sellainen kirja, mikä minua alun perin todella kosketti. Mm-hmm. Ja kyseinen kirja tuli itsellekin tutuksi silloin nuorempana poikana. Kyllä. Sitten on tämä esimerkiksi Neil Donald Walshin tämä Keskusteluja Jumalan kanssa -sarja. Tämähän on aivan upea. Siis tästähän on todella pitkä sarja muovautunut ja tehty jopa elokuva. Aivan siis upeaa tekstiä nimenomaan siitä, että mikä on tämä arkielämän ja henkisyyden suhde. No sama asia käsittelee Eckhart Tolle kirjassa Läsnäolon voima ja sitten tämä uusi maa, niin tämä uusi maa on ehkä vielä jopa parempi. Tässä on niin konkreettisia juttuja ihmisegon toiminnasta muun muassa. Läsnäolon voima tuli itsellekin silloin nuorempana tutuksi. Tuo kirja on lukematta. Sitten Jari Renardin Kuolematon todellisuutesi. Niin tämä on myös sellainen jollain tavalla ihan käänteen tekevä. Kaikille, varsinkin jotka on tutustunut ihmeiden oppikurssiin, niin tämä avaa kyllä sitä ihan eri tavalla ja tuo niin kuin konkreettisesti tähän elämään. Ja mulla oli sellainen jännä vielä, että tämän kirjan lukemisen aikoihin ajoittui tuo kokemus ennen Helsingin kirjamessuja, jossa vaivuin tai kohosin tilaan, jossa sai nähdä tämän maailman hologrammisen luonteen, sen, että tämä konkreettinen todellisuus ei ole suinkaan kovin konkreettista todellisuutta, vaan loppujen lopuksi me elämme ikään kuin unessa, joka paljastuu meille sitten, kun joskus aika meistä jättää. Sitten jokaiselle kosmiselle kulkijalle tällä planeetalla, niin tämä Vaeltajan käsikirjahan on aivan mahtava opus,
hyvin erityyppinen taas. Ja nämä kaikki kuitenkin liittyvät selkeästi toisiinsa ja luovat sellaisen kokonaiskuvan. Oshon meditaatio, ainoa tie vapauteen. Tämä oli jossain vaiheessa tosi tärkeä silloin, kun itse meditoi hyvin aktiivisesti aamuin illoin ja sen kautta alkoi kokea asioita. Ja sitten yksi sellainen asia, mikä on minusta mielenkiintoinen, on esimerkiksi tämmöinen, että miten raha ja henkinen elämä laitetaan yhteen. Niin tässä on yksi ihan uusi teos tällä hetkellä. Raha, peli haltuun. Niin tämä on mielenkiintoinen, koska tämä laittaa yhteen myöskin sitä, että miten me voisimme tässä maailmassa ruveta ajattelemaan uudella tavalla suhteessa tähän niin kuin taloudelliseen realiteettiin, mikä vallitsee. Koska mulle itselleni ei raha sinänsä ollut koskaan tärkeä, mutta kuitenkin se on välttämätön tässä maailmassa tällä hetkellä. Kyllä. Kunnes me joskus kaukaisessa tulevaisuudessa saavutamme tämän Star Trek-mäisen tilanteen, jossa ei enää ole valuuttoja eikä rahaa, vaan oikeasti pystytään niin kuin elämään ilman sitä, mutta se on nyt kuitenkin tämän hetken realiteetti on se, että meidän täytyy myös tulla toimeen. Kyllä. Jos ajatellaan nyt tätä arkea ja henkisyyden yhdistämistä, niin toit esille tämän vahvan keinon, että henkiset kirjat ovat olleet omassa elämässäsi tärkeitä. Entä tämä rakkaus? Kuinka tuoda rakkautta tässä ajassa esille tavallaan muutoin kuin vaan pelkästään perheen sisällä? Joo, se on jatkuvasti läsnä oleva haaste, siis aivan kaikessa mitä tehdään. Että miten niin kuin otan vastaan sen, mitä kohtaan tässä maailmassa. Ja se on aivan kaikissa asioissa siis, että miten elän todeksi rakkautta. Se on mun sellainen peruslause. Koska mitä tahansa teet, vaikka menet kauppaan, niin elät todeksi rakkautta. Tavalla tai toisella. Suhtautumalla asioihin, suhtautumalla ihmisiin. Se on melko abstrakti. Siitä on hyvin vaikea niin kuin sanoa yksittäistä esimerkkiä, koska se ulottuu kaikkialle. Että se on, niin kuin, se on elämän tapa, elämän näkemys, elämän kokemus. Ja mitä lähemmäs pääsee sitä tunnetta, jatkuvasti niin kuin läsnä olevaa rakkauden olotilaa, niin sitä vähemmän tuntee tarvetta loukata taikka asettaa kyseenalaiseksi muuten kuin oman näkemyksensä kautta tietysti. Ainahan tulee kysyä, että miksi. Että miksi me teemme näin, miksi minä teen näin, miksi toiset tekevät näin. Mutta myöskin samanaikaisesti niin antaa niin kuin vapaus toisille ajatella ja kokea niin kuin he kokevat, koska ennen kuin ihminen saa kosketusta omaan niin kuin moniulotteisen itsensä korkeampiin kerroksiin, niin hänellä vaan ei sitä kosketusta ole. Ja hän kokee tämän maailman arvot ja asiat ainoaksi todellisuudekseen, mitä hänellä on. Ja tämähän on sellainen asia, että tämä tulee muuttamaan koko meidän maailmamme ja todellisuuden, kun nuoremmat sukupolvet yhä enenevässä määrin alkavat saada kosketuksen siihen olemassaolon tilaan, joka on pysyvä, jatkuva ja joka myös tätä kautta luo sellaista maailmaa, joka on pysyvä, ehyt, jatkuva, eikä pelkästään tällainen ohimenevien hetkellisten illuusioiden tila. Kyllä, nuorilla on paljon meille vanhalle sukupolvelle niin opetettavaa, että puhutaan jo ihan meidänkin jälkeisestä sukupolvesta, niin hyvin paljon voimme heiltä oppia, kun pidämme vain silmät auki. Joo, lapset on hyvin valveutuneita. Se näkyy ihan kaikessa. Noin yleisesti ottaen, niin lapset on hyvin valveutuneita tällä hetkellä ja tulevat kyllä vaikuttamaan maailmaan
maailman muuttumiseen ja ennen kaikkea positiivisesti. Että meidän niin kuin vanhempien haaste on lähinnä se, että miten me pystymme tukemaan tätä juttua. Ja meidän maailmahan tyrkyttää niin kuin kaikkea mahdollista, joka hajoittaa ja toimii tavallaan niin kuin tällaista eheytymistä vastaan. Me tyrkytämme myöskin näitä malleja niin kuin lapsillemme. Sen lisäksi, että me tyrkytämme niitä itsellemme. Ei tarvitse kuin katsoa uutisia, katsoa TV-ohjelmia, niin siellä on ihan valtavasti ahdistusta. Kyllä. Tämän ajan henki on hyvin levoton ja monelle herkälle ihmiselle myöskin ahdistava. Ja tavallaan kuinka säilyttää se rakkaus siellä sisällä ja pelot toisin sanoen poissa, niin on ehkä se tässä ajassa elävien ihmisten suurimpia haasteita. Loppujen lopuksi kaikki kuitenkin nämä asiat, mitä täällä vallitsee, niin ne on ihmisten luomia. Kyllä. On sitten kysymys rahasta tai uskonnosta, taikka arvomaailmoista, rajoista. Että tämä on tämä paradoksi, että meillä olisi kaikki mahdollisuudet elää yhtenäisessä maailmassa, mutta tämä vaan pirstaloituu koko ajan niin kuin enemmän ja enemmän, kunnes me olemme läpikäyneet tämän vaiheen. Aivan. Jos ajatellaan tavallaan nyt maailmankuvaa, joka sinulla on tässä vuosien varrella tullut ja erinäisten vaiheiden kautta. Olen ilmeisesti olenko käsittänyt oikein, että tavallaan se arjen henkisyyden löytäminen ja rakkauden toteuttaminen on yksi niitä sinun maailmankuvasi olennaisempia osia. No se on oikeastaan ainoa asia, mikä on merkittävää. Joo. Sillä lailla. Todella pysyvää ja merkittävää, koska se sitten vaikuttaa ihan taas kaikkeen muuhun. Mutta se, mikä on se juttu, mikä nuorempana ahdisti ja mikä ei enää sillä lailla ahdista, on se oivallus siitä, että suuretkin muutokset on mahdollisia vaikka sormen napsautuksella, koska tämä maailma on kuitenkin kaikesta konkreettisuudesta huolimatta, niin tämä on illuusionomainen. Eli pelkästään meidän energiamme ja ajatuksemme muuttamalla, niin me voimme muuttaa hetkessä suuria kokonaisuuksia. Ja tämä tulee tapahtumaan väistämättä tulevaisuudessa. Se tapahtuu nyt yksilöiden kohdalla, mutta se tulee vaikuttamaan laajempiin massoihin. Ja kehittyneempien maailmojen edustajat, niin he käyttävät tätä, voi sanoa, hyödykseen samalla lailla kuin me käytämme nyt jotakin teknistä välinettä hyödyksemme. Ja ihan konkreettinen asia tästä on esimerkiksi sellainen, että on mahdollista luoda keinotekoisesti sellainen energiaympäristö, jossa tietyt tuhoamisen muodot eivät ole mahdollisia. Tämä tulee tietysti tapahtumaan jossain kaukaisessa tulevaisuudessa meidän ajassamme. Aikaahan ei todellisuudessa ole olemassa, mutta tässä lineaarisessa maailmassa niin tämä tulee tapahtumaan joskus kaukaisessa tulevaisuudessa. Eli rakkausenergian lisääntyessä, niin tietyt tuhoamisen mahdollisuudet eivät enää ole mahdollisia. Ne eivät toteudu. Ja tämä pystytään myöskin tekemään keinotekoisesti, jos niin halutaan, kehittyneempien olomuotojen toimesta. Eli voidaan luoda energiaympäristö, jossa esimerkiksi ase ei laukea. Tuot esille nyt tämän käsitteen kehittyneempien yhteisöjen ja kehittyneempien olentojen läsnäolo. Maailmankuvaasi kuuluu myöskin nämä kehittyneemmät ihmiset, ja keitä he ovat? Ovatko he tavallaan henkimaailman edustajia, onko he
olentoja vai mistä me puhumme? Mitä korkeammalle niin kuin tietoisuudessa, rakkaudessa mennään, niin sitä vähemmän muodolla on merkitystä. Ja sillä lailla yhteys ja ykseys, se on koko ajan enemmän läsnä. Niin on tosi vaikea ylipäätään erotella, että missä kulkee raja henkimaailman taikka muiden universumin, moniulotteisen universumin asukkaiden välillä. Että tämä on sellainen asia, mitä mä en koe mielekkääksi kauheasti eritellä ja jaotella, vaan ottaa vaan sen tunteen vastaan ja mahdolliset kokemukset, jolloin pystyy saamaan jonkinlaisen yhteyden ja tietynlaisen selvyyden siitä, että mitä tässä on ympärillä tapahtumassa. Maalauksistasi päätellen voisi ajatella, että olet jatkuvasti yhteydessä johonkin korkeampaan. On se ainakin työhuoneella sillä lailla, että ajantaju häviää ja sitä on ihan erilaisessa energiatilassa. Se heijastuu arkielämään, se heijastuu omiin valintoihin tietysti ja kaikkeen siihen, mitä on, mitä minä olen. Se heijastuu ihmisten kohtaamiseen ja se heijastuu myöskin ihmisten välisen kanssakäymiseen. Mutta tosiaan maalausten kautta sitä pystyy ilmentämään, sitä tunnetilaa, olemassaolon tilaa, mitä kokee työhuoneessa. Ajantaju häviää ja sitä on meditatiivisessa rakkauden ja tunteen tilassa, kun työskentelee. Mikä on sinun henkilökohtainen suhteesi näihin toisen universumin edustajiin, korkeampiin voimiin? Rakastava. Mä oon kokenut aina niin, että kun olen jollakin lailla ollut yhteydessä, niin se on tapahtunut yleensä jossain unen ja valveen rajamailla. Ja siinä on ollut aina hyvin paljon positiivista tunnetta. Se on ollut joko muodotonta, pelkästään olla yhteydessä johonkin valoon, taikka sitten joskus myöskin muodollista, että on saanut jonkinlaisen tällaisen muodollisen kohtaamisen jonkun toisen ulottuvuuden kanssa. Aivan. Ja onko tavallaan näissä tilanteissa, kuten kerroit, että se on unen ja valveen rajamailla, niin kysymyksessä niin kuin muuntunut tietoisuuden tila? Näistä varmaan voi nimittää. Ja tapahtuuko tämä tavallaan sitten niin kuin telepatiaa käyttämällä vai sanoin, vai minkälainen tämä vuorovaikutus on? Se on moniulotteinen vuorovaikutus. Se tuntuu luissa ja ytimissä. Se tuntuu varpaista päälakeen ja koko energiankehon täydeltä ympärillä. Eli toisin sanoen se tuottaa sekä fyysisiä tuntemuksia että myöskin ilmeisesti tunteen tasolla erilaisia tuntemuksia. Kyllä, tämä on tosi mielenkiintoista, että se tuottaa myöskin fyysisiä tuntemuksia. Hyvinkin konkreettisesti voi tuntea aivan kuin olisi läsnä. Ja tämä on heijastunut myöskin siis ihmissuhde-elämään sillä lailla, että pystyy toisen ihmisen kanssa löytämään sellaisen läsnäolon tilan, että on ikään kuin yhtä tämän ihmisen kanssa. Jos nyt käytetään tätä kaikkien tuntemaa sanaa ufot ja avaruusolennot, niin onko sinulla tullut näistä konkreettisia kokemuksia elämäsi varrella? Avaruusolennoista on unikokemuksia. Joo. Ja sitten kesäasunnolla näimme konkreettisesti valoilmiön, jota emme ole pystyneet selittämään, joka nousi metsästä ja antoi vielä sellaisen valosykäysmerkin. Meitä oli useampiakin ihmisiä ihmettelemässä sitä ja hävisi sitten avaruuteen. Että se oli semmoinen konkreettinen niin kuin UFO-kokemus. Sen kokemuksen pohjalta on toisaalta myöskin helppo luoda se johtopäätös, että myöskin tällä meidän fyysisellä tasollamme voi olla jotain muutakin elämää kuin meidän ihmiskunnan elämä. Näin se on, ja mä koen näin, että on ollut vielä enemmän. Että ihmiskunnan energiat muuttuvat, ne kehittyvät kaikesta huolimatta, vaikka maailma on näin ristiriitainen. Ja tämä muuttaa myöskin sitä, että miten meidän planeettamme
kokee kanssakäymistä muiden elämänmuotojen kanssa. Ja tämä on muuttunut, että tämmöinen mutteripultti, UFO-toiminta on vähentynyt huomattavasti ja tilalle on tullut tällainen moniulotteinen, enemmän valo ja enemmän niin kuin muodoton kanssakäyminen, joka on näkymätöntä noin yleisesti ottaen, mutta toisaalta se on koko ajan läsnä. Yhdyn ihan voimakkaasti tähän sinun mielipiteesi, että tavallaan näiden Kalevin käyttämää termiä toispaikkakuntalaiset, niin heidän kanssa tämä kontakti on muuttunut tosiaan tästä käyttämästäsi mutteripultti-materiaalista tähän henkisempään olomuotoon. Ja ehkä juuri sen takia on vaikea tehdä sitä eroa sille, että onko kysymyksessä avaruusolennot tai jotain korkeampia henkiolentoja, koska ne taitaa kuitenkin yhtä lailla olla sitä samaa. Niin, ja tämä on myöskin haaste, että kun ihminen kuitenkin kehittyy, niin tästä koko ajan koetellaan tavallaan ihmisen kykyä haastaa omaa kehityksensä ja se, että miten me suhtaudumme ja miten me niin kuin pystymme aistimaan ja tunnistamaan. Että tämä on myöskin ihmiselle tietynlainen niin kuin haaste, että saammeko yhteyden siihen, joka ei ole ihan niin konkreettista. Kyllä. Mitä ajattelet tavallaan tästä maailman luonteesta eri ulottuvuuksina? Minkälaisena koet tämän maailman, että mitä se pitää sisällään muuta kuin tämän meidän fyysisen olomuodon ja tason? Tämä on tosi mielenkiintoinen kysymys, koska loppujen lopuksi tämä maailma on kuitenkin se ei-todellinen. Aikaa ei ole olemassa. Maailma ei ole todellinen, vaikka me elämme tässä ikään kuin se olisi todellinen. Eli Valvetilasi on unta oli yhden vanhan kirjallisen teoksen nimi ja se on hyvin kuvaava tälle. Ja tämä mahdollistaa suuret henkilökohtaiset muutokset, suuret yhteiskunnalliset muutokset ja mitä useampi ihminen alkaa oivaltaa tämän, niin sitä voimakkaampana nämä muutokset näkyvät. Ja mitä toisaalta enemmän me pidetään kiinni tästä maailman konkretiasta, niin sitä voimakkaampia ovat myöskin nämä reaktiot maailmassa, jotka pyrkivät irtautumaan tai irrottamaan meitä siitä. Eli jos nyt oikein ymmärräsin, niin tavallaan sinun maailmankuvasi liittyy näkemys tästä maailmasta moniulotteisena olemisen paikkana, jossa tämä fyysinen ulottuvuus on tavallaan se harha maailma, josta me sitten aikanaan erottaudumme pois. Näin se on itse asiassa, jos vielä pidemmälle mennään, niin tätä fyysistä ulottuvuutta ei ole lainkaan olemassa. Että se on niin harhaa. Tulee mieleen niin joitain 1700- ja 1800-luvun jälkeen eläneitä filosofeja, jotka ajatteli juuri tätä dilemmaa, että ajattelen siis olen, mutta joka tapauksessa onko tämä kaikki siitä huolimatta harhaa. Ja toisaalta Australian aboriginaalien ajatuksena oli, että elämä on unennäköä, kuolemassa vasta heräämme. Kyllä, tämä sama teema toistuu kulttuurista ja uskonnosta toiseen ympäri planeetan, ympäri historian. Ja silti me elämme edelleen näin niin kuin tietämättöminä todellisuuden luonteesta. Että meillä on ollut kauhean vaikea ottaa vastaan sitä, mutta sellaista se evolutionaarinen kehitys on. Kyllä. Minkä ajattelisit nyt tavallaan tässä ajassa ja meidän kanssaihmisillemme niin kuin tärkeimpinä asioina tavallaan huomioida tässä elämässä ja tulevaisuudessa? Mikä on mielestäsi tärkeintä? Se, että me muutumme yhä enemmän tarkkailijoiksi. Emme reagoi niin voimakkaasti. Tämähän on tämä aikakausi nyt, tämä sosiaalisen median aikakausi, niin aivan niin kuin räjähtänyt tässä suhteessa käsiin, että ihmiset reagoivat
fundamentaalisesti pieniinkin asioihin. Ja tämä on niinku tavallaan sillä lailla tietynlainen henkinen itsepetos, että sillä lailla jää myöskin kiinni niihin asioihin, jotka loppujen lopuksi on aivan epäoleellisia. Aivan. Eli joku sanoi hyvin, että olkaa ohikulkijoita. Niin siinä on yksi tämmöinen hyvä lauseenparsi tähän aikaan. Olkaa ohikulkijoita. No, tuleeko ohikulkijan auttaa toista hädässä olevaa ohikulkumatkallaan? Vai onko siinä vaarassa jäädä itse jotenkin kiinni? Kyllä tulee auttaa, mutta se on sitten eri asia, että mikä se apu on. Että esimerkiksi se, että minä istun tässä, säteilen energiaa, joka kenties vaikuttaa suureen määrään maailmaa, ihmisiä, niin jonkun mielestä se ei vaikuta mitään, vaikka se todellisuudessa muuttaa koko energian luonnetta tällä planeetalla. Niin se on täysin eri asia jonkun näkökulmasta kuin se, että menen ja autan sitä ihmistä konkreettisesti. Tämä on tämä ainainen, että siinä koko ajan niin kuin tasapainoillaan, että miten toimin. Jos auttaa, niin samanaikaisesti myöskin ymmärtää sen, että ei tietyllä tapaa jää kuitenkaan sitten kiinni energioissa siihen tilanteeseen, vaan tekee parhaansa kunakin hetkenä. Kuten tässä haastattelussa olemme jo kokeneet, niin olet tehnyt hyvin paljon erilaisia henkisiä matkoja monennäköisiin ulottuvuuksiin ja energioihin, mutta myöskin nämä fyysiset matkat henkisiin kohteisiin on tulleet tutuksi. Voitko kertoa jotain näistä? Joo. Itse asiassa mä oon aina tykännyt liikkua. Ja jossakin vaiheessa nuoruutta niin voitin sellaisen kilpailun ja sain vähän rahaa ja tein maailman ympäri matkan. Ja se oli tietyllä tapaa myöskin eräs kulminaatiopiste omalle elämälle, että huomasi, että ihmiset ovat loppujen lopuksi yllättävänkin samanlaisia ympäri planeetan. Huomasi myöskin, että ei sitä paratiisia olekaan missään. Sellaista paratiisia, mitä oli kuvitellut, että jossakin etelän aurinkorannalla on, että siellä vaan ollaan eikä huolen häivää ja kaikki kookospalmut huojuu ja kookospähkinät putoilevat puusta, vaan joka paikassa ympäri planeetan on samat ilonaiheet, samat ongelmat, samanlaisia erilaisia poliittisia virityksiä, jotka aiheuttavat sitä sun tätä. Ja on itse asiassa aika paljon sitten liikkunut kuitenkin ympäri erilaisissa paikoissa maailmalla. Ja sellainen viimeinen suurempi kokemus matkalla oli, kun olin noin vähän vajaa 2 kuukautta Arabiemiraateissa, johon kutsuttiin taideyhteisöön tekemään taidetta ja osallistumaan sitten näyttelyyn ja tutustumaan paikalliseen kulttuuriin. Ja se oli erityisen mielenkiintoinen, koska sai taas kokea sen, että niinkin erilaisessa uskonnollis-kulttuurisessa ympäristössä niin ihmiset ovat taas niin samanlaisia kuin kuka tahansa meistä. Ja sai myöskin tutustua erään toisen taiteilijan kautta siihen, että miten syvä ja erilainen onkaan islamin uskon ydin alun perin kuin se, mitä me näemme tällä hetkellä tässä maailmassa. Niin tällä hetkellä meille tulee lähinnä vaan muslimikulttuurista mieleen tämä ikävät asiat, mitä niin kuin täällä länsimaiseen yhteiskuntaan kohtaan on niin kuin tullut, eli näin terroristiasioihin, mutta
kuitenkin se on hyvin kaukana siitä, mitä muslimikulttuuri voi niin kuin olla parhaimmillaan. Ja mitä se on. Joo, ja tämä sama pätee ihan kaikkiin uskontoihin, että voi sanoa, että kaikissa uskonnoissa on sellainen ydin, joka on paljon moniulotteisempi. Ja se on itse asiassa hyvin samankaltainen kaikissa uskonnoissa. Actually, I have wrote the poem. Yes. In the lap of the church. Cover is a shelter of life. Cover can be shelter of emotions. Are you covered? Like a new life inside a day, you can break yourself to the love and eternal you. They are what you are. The multidimensional universe, the multidimensional you. Everything is connected, everything will change eternally. In this present moment, you are eternal. Thank you. That's all what I can say. Ei tähän oikein ole muuta sanottavaa kuin, että näin se on. Ja tavallaan tuntuu, että maailmassa edetään niin kuin tietyllä tapaa erilaisia henkisiä, historiallisia aikakausia samanaikaisesti eri kulttuureissa. Ja kysymys kuuluu vaan siitä, että koska ne niin kuin tasapainoittuvat ja löytävät sellaisen yhteisen jutun. Täytyy kuitenkin huomioida, että me olemme eläneet ihmisinä eri kulttuurien edustajina, eri rotujen edustajina tässä näennäisessä ajan historiassa. Ja joskus nämä muistot jostakin menneestä elämästä saattavat tulla esiin jossakin ihmisen tietoisuudessa taikka elämän tilanteessa taikka jossakin mitä erilaisimmilla tavoilla. Lapsi voi kertoa siitä, mitä hän on kokenut joskus, taikka sitten ne tulee meille itsellemme. Mä itse esimerkiksi halusin välttämättä niin kuin ryhtyä maalaamaan vanhoilla kananmunatempera öljyvärimaalaustekniikoilla, joka nähtävästi on perua jostakin kirkkomaalarin urasta jossain menneessä elämässä. Että tässä niin kuin ajan hallusinaatiossa niin meillä kuitenkin on kokemuksia siitä, että mitä on olla eri kulttuureissa, erilaisina ihmisinä, erilaisissa aikakausissa. Heräsin aamulla siihen, että keihäs lävisti ruumiini ja tajusin, että koin unikokemuksen elämästä, jolloin olin intiaani. Pakenin taka-ajajia ja katsoin taakseni ja näin, miten keihäs lähestyy. Se keihäs lävisti intiaanikehoni ja siinä samassa hetkessä heräsin tähän nykyiseen kehollisen elämääni sängyssä ja olin kyllä aivan hiestämärkä. Että se voi olla joskus aika raju tällainen jonkun historiallisen jutun kokeminen tässä niin kuin elämän hetkessä. Mutta siinä on varmaan joku linkki, että jollakin tapaa se liittyy siihen, mitä tässä elämässä on meneillä ja tekemässä. Ja yksi linkki on sellainen, että meidän suurin opetuksemme, jota me täällä olemme oppimassa, on anteeksi antaminen. Siis sellainen syvä, perustavaa laatua oleva anteeksi antaminen kaikelle. Ja kun me annamme anteeksi, niin se leikkaa menneet elämät ja tulevat elämät. Se pyyhkii tietyt asiat niistä merkityksettömiksi. Se myöskin muovaa niitä ja sitä kokemusmaailmaa, jonka me koemme tässä moniulotteisessa todellisuudessa, koska ei tavallaan, tai siis ei ole menneisyyttä, ei ole tulevaisuutta, on vain tämä hetki. Ja kun me tässä hetkessä teemme jonkin sellaisen valinnan, joka on niin voimakas, että se vaikuttaa koko moniulotteiseen olemassa olemisen tilaan,
niin se vaikuttaa meidän menneisiinkin elämiimme ja tuleviin kokemuksiimme, muovaten niitä tarkoituksenmukaiseksi, kun me olemme oppineet jotakin perustavaa laatua olevaa. Kyllä. Anteeksianto on erittäin tärkeää ja se, että tosiaan ymmärretään sen tilanteen, milloin on itse toiminut väärin. No, mitä ajattelet nyt, kun mietitään erilaisia henkisiä piirejä ja näitä erilaisia myyttejä, mitä näissä piireissä kulkee? Puhutaan myöskin kultaisesta ajasta ja mitä se niin kuin sinun näkemyksesi mukaan voisi tarkoittaa, koska se alkaa ja miten me voimme tunnistaa, että me elämme sitä. Nykyinen maailmantilannehan on kuitenkin aika haastava ja voisin jotenkin ajatella, että ollaan vielä aika kaukana siitä. Kyllähän se voisi alkaa vaikka nyt. Päätetään vaan niin. Se on niin äärettömän yksinkertaista. Se on liian yksinkertaista, jotta ihmiset toteuttaisivat sen, koska se vaatii sen anteeksi antamisen. Aivan. Ja me ei olla vielä noin yleisesti ottaen kovin valmiita siihen. Että kyllä meidän nyt vaan tässä niin kuin, lineaarisessa aikamaailmassa niin on käytävä lävitse tietyt asiat. Ja maailma tulee pikkuhiljaa muovautumaan draaman kautta. Maailma tulee muovautumaan. Sanomalla, että voimme aloittaa sen nyt. Tulee minulle mieleen, että ajattelet, että se on lähinnä semmoinen sielun tila ja on tavallaan semmoinen henkinen todellisuus, jonka me voimme aloittaa silloin, kun me itse päätämme elävämme eri tavalla. No toi on ainoa asia, mikä tämän maailman loppujen lopuksi muuttaa siihen kultaiseen aikakauteen. Eli meistä jokainen voi aloittaa se juuri nyt. Tästä hetkestä. Kyllä. Sinulla on siinä edessäsi... Mä otin tähän yhden levyyn, kun tässä on sellainen esimerkki siitä, että maailmassa on aivan upeita asioita, myöskin ihan konkreettisia asioita saatavilla. Esimerkiksi tämmöinen levy kuin Jaasoksen Angelic Musicin. Tämä oli mulle sellainen, kun mä kuuntelin aikana, niin tämä jollakin tapaa avasi sellaisen niin kuin tilan, jossa pystyin kokemaan ainakin jossakin mittasuhteessa olemassaoloa kehon ulkopuolella. Niin samalla lailla niin kuin musiikin energia voi vaikuttaa niin, että se mahdollistaa meille tämmöisen omakohtaisen kokemisen siitä, että millaista on olla tietoisesti edes hetken aikaa vapaa. Tässäkin asiassa on kysymys siitä, että minkälaista musiikkia tai minkälaista ravintoa ja minkälaisilla asioilla elämäämme täytämme. Ja elämä tulee todella mielenkiintoiseksi oikeasti, niin kun, vaikka samanaikaisesti koko ajan enemmän ja enemmän tiedostaa sen, että olkaamme ohikulkijoita ja että tämä elämä on unen kaltainen hallusinaatio, niin kuitenkin sitten myöskin samalla on koko ajan valveutuneempi tiedostamaan pieniä valintoja, koska me kuitenkin elämme sidoksessa nyt tähän maailmaan. Ja elämä tulee tavattoman mielenkiintoiseksi, kun huomaa, että voi omilla valinnoillaan niin paljon muokata ja vaikuttaa konkreettiseen maailmaan, omaan pienen maailmansa, terveytensä ja siihen kultaiseen aikakauteen, jonka ikään kuin odotamme tulevaksi, mutta joka loppujen lopuksi tulee vasta sitten, kun me jokainen sen itse valitsemme todellisuudeksemme. No niin, kiitoksia Timo teille ja jäämme odottamaan sitä hetkeä, kun me kaikki olemme valmiit tämän kultaisen aikakauden alkamiseksi. Kiitoksia. Kiitos.
crystal clear. Now, floating, dissolving, let go. Crystal clear.